vanhaa paskaa pistynä kasan, että saadaan uutta paskaa. Pistääks toi mulkkuun? Tuommoista hittosta perkele lapiolla naamaa ja jatketaan matkaa. Tää tulee lapioon saatana naamariin niin kovaa, että te tajuu ees. Nyt on pelkkä bonus. Mä olin vissiin niin paskaa äsken. Hyi saatana. Minkä helvetin takia se ei voinut ottaa tosta hommasta kiinni? Voi vittu. Ei helvettiläinen. Oi helvetti, siinä se taas on. Ei helvetti, nopeasti karkuun. Apua. Oi helvetti, vittu. Voi helvetti, tuo raukkamainen hyttynen. Voi vittu. Jaa, osuuko toi kivi? Ei helvetti. Ai saatana. Sä et pääsekään mulla. Oi jumalaut, Mike Tysoni perkele. Voi vittu mikä ansa, voi helvetti. Perkele. Sieltä tulee hyttynen. Saatana sitä päähän. Oi, sieltä tulee hyttynen ja voi vittu. Vittu saatana, eiks noi pelintekijät tajuu mitään? Voi perkele! Täällä on ruumis, tulkaa hakemaan. Nyt lähtee. Voi vittu näitä nukahteluja, saatana. Kamalia paineisia. Minkä helvetin pennun on laittanut piirtämään noin kuvat? Paskaa tässä on se, että kääpiöitä tulee puskien läpi ja niitä on aluksi vittumainen tappaa. Mutta älä perkele mene lyömään niitä. Voi perkele! Vittu sehän tappaa mut tähän paikkaan. Perkele! Kuka vittu jaksaa pelata näin sokkeloista peliä? Haloo tekijät, mitä helvettiä? Joo, nokkaa vähän johtajaa ja sitten kadulle heilumaan, kun sä oot vittu vahvempi kuin kukaan muu. Kai mä nyt vittu tiedä, kun mä oon niitä 200 jo tappanut. Perkele! Mihin siitä on? Ei vittu yhtään mihinkään. Mitä vittua oikeesti? Voihan John Waynen miehen nimemän mulkun. Hei, kattokaa miten hauska läppä. Tää vitun kersa pääsee apulaisseriffiksi. Mitä vittua se tekee sheriffinä? Ja tätä paskestu ihan vitun vaikea tappaa ilman, että se puree ja myrkyttää. No voi vittu, nyt se myrkytti, mut saatana. Nyt haetaan ase ja mennään tappaa sen paskiainen. Voi vittu mä sanon. Kelmi on vitun paskaa. Ja Davey Parkareis käyttää pienellä tussarillaan nesteet opettajan naamalle. Ja tässä sitä armotonta paskuutta pyrkeellä pitäisi tappaa helvetin nopeita tyyppejä. Ja tää mesta on aivan vitullinen sokkelo. Vittune ei ole mitään tappavia. Paskan vitut, se kantaa just ihan pari milliä yhtä vitun turhan kanssa. No minäpä vittu demonstroin. Täältä tulee joku vitun tyyppi ja... Mitä saatana? No on vittu bummer niin, perkele! Vittu tota paskaa peliä, siis vittu miten paskat musiikit, ihan vitun paska grafiikka, ihan vitun perseestä. Vittu helvetilliset sokkelut, sille hajuakaan minne siinä pitäis mennä. Missä vitussa mä oikein oon? Mitä? Coca-Cola, mitä vittua? Missä vitussa mä oon ja miten vittu täältä pääsee pois? Oi jumalauta. Mä arvostelen paskoja pelejä, mun elämä on yksi vitun paskapeli. Eli omaan kaljaa eikä tällaista vitun paskaa. Jumalauta mikä reissu. Mikä vittu mulla on taskus? No perkele. Voi jumalauta. Voi jumalauta. Sulla on paskapoteli loppus. Tää vittuu toi täällä. Vittu mikä jätkö. Voi jumalauta. Saatana. Vittu! Minkä vitun takia sä nyt mulle sen tarvittaa? Vittu saat sen takas. Saatana, ottaa se hippo. En tuu loser. Vittu sä oot vittu! Ja vittu se on kaljaa, mä sanon koska juodaan kaljaa. Hiljaa. Vittu! Vittu ei! Voi jumalauta, juodaan sit sitä kaljaa. Vittu. Tää on siis nyt kylpä. Vittu. Joo! Vittu, siinä oli hampurilainen vieressä. Vittu tää peli on... Onko sairas peli? Vittu mä delaan kohta. Vittu auttaa mua! En saatana. Mä delasin. Aivan saatana. Vittu tää.